Moikka, mä olen Olli Canonilta ja meillä on täällä Canonin uutuudet EOS R1 ja EOS R5 Mark II. Hienot hybridikamerat, mitkä julkistettiin tänä kesänä. Ensi kertaa Mikkelissä nähtävänä. Eli miten R1 eroaa R3 tai 1DX:n sarjan kameroista? R3 verrattuna tämä on ulkoisesti aika samanoloinen, mutta kennotekniikka on uusi, automaattitarkennus on uusi, videopuolelle on tullut valtavasti uutta. Ja sekä R1 että R5 Mark II, niin esimerkiksi automaattitarkennukseen on oma erillinen prosessori, joka analysoi kuvaa koko ajan ja vapauttaa sitten varsinaiselle prosessorille enemmän tehoa. Mahdollistaa sen, että nämä pystyy vaikeissa tilanteissa niin kuvaamaan esimerkiksi ennalta määriteltyjä ihmisiä, tai nopeissa urheilulajeissa tai muotokuvauksessa muissakin tilanteissa niin pysymään yhä paremmin alkuperäisissä kohteissa kiinni. Ergonomian puolesta R1 on pikkasen isompi mitä R3. Koko kameran pinta on yhtä uutta grippiä, ja tämä grippi on vielä tehty silleen, että tämä ei liukastu kuukausien eikä vuosienkaan kuluessa, että tästä saa tosi hyvän otteen. Täysikokoinen HDMI-liitäntä, makkari, telkkarin kokoinen, no ei ihan, mutta melkein, niin tuo sähköinen etsin on tosi iso. Ja etsimeen liittyen, niin molemmissa sekä R1 että R5 2 on myös katseella ohjaus, ja se katseella ohjaus on kehittynyt vielä R3. Eli piilareita tai laseilla kuvatessa, niin voidaan silmällä valita myös, mihin kohtaan halutaan tarkentaa esimerkiksi. Ja videopuolella valtavasti uutta, eli uudet kodekit, näillä voi kuvata 422, 10-bittistä, 4208 8-bittistä ja H264, H265 tai RAVia. Ja R1 6K raakaa, R5 Mark II 8K raakaa tai 4K raakaa koko kennon leveydeltä kanssa. Muistikortit tässä R1 on myös molemmat noita CF Express-kortteja, eli nopeita kortteja, voi kuvata sekä tuo ravivideota että nopeita kuvasarjoja. Ja sitten tähän on tullut kuin myös tuohon R5 Mark II, niin ennakkokuvaus, eli voi kuvata täydellä nopeudella puoli sekuntia, 20 kuvaa, vaikka ravia, samalla kun odotetaan jotakin tapahtuvaksi, ei kun toiminnolla. Ja käyttöliittymästä tuon tarkennuspisteen voi valita joikalla, tällä ikkunallisilla hipellinnäppäimellä tai silmällä. Ja hipeltimeen on tullut vähän lisäominaisuuksia, että sitä voi painaa puoliksi tai pohjaan. Ja esimerkiksi kuvausnopeuden voi valita puolinopeudesta täydeksi, kun painetaan se pohjaan. Tai tarkennuksessa kohteen tarkennus, pohjaan painettuna silmiin tarkennus. Ja tämän tyylisiä lisäyksityiskohtia modattavissa kuvaajien erilaisiin tarpeisiin. Sitten R5 Mark II, hybridikamera, legendaarista 5D-sarjaa, sitten R5-sarjaa edustava sisällöntuottajille, mutta myös nopeeseen kuvaukseen, urheilukuvaukseen, luontokuvaukseen. Hyvin samanlainen automaattitarkennus kuin tuossa R1, ja kamera pystyy kuvaamaan jopa 30 kuvaa sekunnissa pitkiä sarjoja. Ja automaattitarkennuksessa kanssa noiden urheilulajien priorisointi tarvittaessa ja silmällä ohjaus tarkennustakin varten ja tietysti soikalla tai peukkunäppäimellä. Ja videopuolelle tässä on täysikokoinen HDMI-liitäntä, waveform-monitori, kaikkien muiden ominaisuuksien lisäksi videokäyttöön, paljon erilaisia kodekkeja, tosiaan 8K raakaa täydeltä kennon leveydeltä, 4K raakaa täydeltä kennon leveydeltä, 4K tai 2K sitten täydellä kennolla tai kropilla. Ja sitten tässä on vielä tällainen hybridiobjektiivi 2405 Z-sarjalainen, mihin on saatavana erillinen servo-zoomimoottori. Eli tällaisilla varustettuna niin tällä pystytään kuvaamaan tapahtumia, videot kameratyyppisesti, camcorderi, run and gun juttuja, tai jopa televisiostudioissa tekemään kauko-ohjatusti erilaisia kuvauksia. Eli stilliin, urheiluun, muotokuvaukseen, hieno all-rounderi-kamera ja
videopuolelle taipuu kaikenlaisiin asioihin, niin nopeista someklipeistä niin isoihin tuotantoihin asti. Automaattitarkennus tässä R5 Markki 2 on myös kehittynyt huomattavasti ja se pohjautuu myös aika pitkälti uuteen kennoon. Eli tässä R5 on nyt Markki 2 niin taustavalaistu monikerroksinen stäkätty kenno, jolla voi käyttää salamaa tuolla sähköisellä sulkimella ja rolling shooteri on pienempi ja kenno yhdistettynä siihen lisäprosessoriin mahdollistaa automaattitarkennukselle esimerkiksi sen, että rajuissa, nopeasti liikkuvissa olosuhteissa voidaan pysyä vieläkin paremmin kohteiden perässä. Sitten jalkapallossa, lentopallossa, koripallossa kamera pystyy lukemaan peliä, tekemään nopeita vaihdoksia pelaajien välillä pallon perässä. Tiedetään, mitä todennäköisesti tapahtuu, keinoäly syväopetettuna. Ja ei pelkästään urheiluun, mutta myös eläimiin tai muotokuvauksiin, hämärässä kuvaamiseen, tapahtumakuvaamiseen, niin automaattitarkennus pysyy paljon paremmin alkuperäisessä kohteessa kiinni vaikeissa olosuhteissa.